Mä oon Savossa, Leppävirralla. Täällä toimii sellainen firma kuin Gebuel, ja tekee lämpöpumppuja. Ja nyt mä aion ottaa selvää, miten nämä paljon kohkut pumput oikeasti toimii. Mennään katsomaan. Mä oon siis kuullut kyllä näistä lämpöpumpuista, mutta miksi ne on tärkeitä? No, isossa kuvassa Euroopassa lämmitys lämpöpumppuistuu, eli siirrytään hiilestä ja kaasusta kohti vihreämpiä menetelmiä. Ja lämpöpumput on isossa roolissa tässä mukana. Tässä on meidän lämpöpumppulabra. Saanko näistä pipuista vetää? No ehkä parempi, että ei ruveta nyt. Mä olin muuten mun mummolla yksi päivä pullalla ja se puhui mulle niistä ilmalämpöpumpuista. Sanoi, että sillä on sellainen, jonka hyötysuhde on 1:3. Ne pullat oli tosi hyviä, mutta mä en ihan tajunnut sitä hyötysuhdejuttua. Niin voisi se kertoa, mitä se tarkoittaa? Joo, eli nyt sun mummo säästää rahaa koko ajan, kun sillä on tuommoinen hyvä hyötysuhteen pumppu. Mutta käytännössä se voi olla jopa 1:4. Eli sä saat 1 kW sähköä 4 kW estä lämpöä. Dab! Dab! Nice! Onpa ihana kaiku. Voidaanko me tehdä pari lauluharjoitusta? Mä vedän sulle. Okei, voidaan. Toista! Mime mamo muu, mime mamo muu. Mime mamo muu, mime mamo muu. Mime mamo muu. Mime mamo muu. Nyt Petja saa sulle selittää, miten se lämpöpumppu toimii. Moi, sä oot siis Petja. Moi. Mä oon kuullut, että lämpöpumput on vähän niin kuin käänteinen jääkaappi. Mitä se tarkoittaa? No se on sama kylmä prosessi, mutta tarkoitus on tässä vähän erilainen. Maalämmössä me sidotaan sitä lämpöenergiaa tätä maaperästä. Sitten me pumpataan tämän lämpösiirtonesteen avulla se tähän vaihtimelle. Ja tämän kylmäainepiirin avulla me nostetaan lämpötilatasot tällä vesipuolella halutulle, joka pumpataan sitten tänne lämmitysverkostoon. Eli täällä on siis jotain kylmäainetta ja onko siellä vettä? Joo, tässä meillä kiertää niin kuin kylmäaine ja tällä puolella on lämmönsiirtoneste, mikä on alkoholia ja tällä puolella on sitten ihan normaali vesi. Lämpöpumput luo siis uusia tapoja lämmittää ja jäähdyttää rakennuksia ympäristöystävällisesti ja vähentää fossiilisen energian käyttöä. Gebelin teknologiaa käytetään esim. Isoissa kauppakeskuksissa tai hotelleissa, mutta myös ihan tavallisissa kodeissa. Mutta nyt mennään kokoonpanotiloihin, eiks niin? Kyllä. Miten nämä pumput on tulevaisuuden teknologiaa? No, sillä lailla, että niissä tullaan käyttämään ainoastaan luonnollisia kylmäaineita, joita on propaani, butaani tai hiilidioksidi. Onko nämä myös jotenkin älykkäitä? Joo, näissä on hyödynnetään IoT-mahdollisuuksia, eli saadaan kaikki etäkäytöt, etävalvonnat, pilvipalvelut, ennakkohuollot, kaikki langattomasti etänä toteutettua. Energiantuotannossa puhutaan usein kaikista mitä ihmeellisimmistä tulevaisuuden innovaatioista. Nämä lämpöpumput ratkoo kuitenkin jo ihan samoja asioita ja on jo tämän päivän arkea. Nyt mennään katsomaan, miten näitä asioita opiskellaan, miten loikataan Savosta Etelä-Karjalaan. Nyt ollaan saavuttu tänne LUT-yliopistolle Lappeenrantaan. Täällä mä pääsen tutustumaan muun muassa virtausteknologiaan. Mennään tsekkaamaan, mitä se tarkoittaa. Wow. Täällä siis tutkitaan jotain virtauksia. Joo, kyllä. Me opetetaan ja tutkitaan virtaustekniikan ilmiöitä ja laitteita. Yhteiskunnallisesti nämä on todella tärkeitä, että suuri osa meidän sähköstä tuotetaan laitteilla, missä on virtaustekniikkaa, niin kuin tuuliturbiinit, vesiturbiinit, höyryturbiinit. Isn't this a diesel machine? How is it related to future technologies? Our research is not on the diesel engine, but we are interested in the exhaust gases. They are still hot, and so they power up everything else. Okay, now I get it. This is a turbine, which is attached to the generator that converts everything to electricity. So you also design and build these kind of parts? Yes, not only me, but the whole team and technicians. Wow, the only thing I have built is a birdhouse. Teemu! No? Mikä tää tötterö oikein on? Se on alisoonien tuulitunneli. Sillä voidaan esimerkiksi mitata siipiprofiilin tehokkuutta. Siipiprofiilia käytetään esimerkiksi tuuliturbiineissa. Energiateknologiat on keinoja, joilla tuotetaan, siirretään, varastoidaan ja hyödynnetään energiaa tehokkaasti ja entistä ympäristö- ja ilmastoystävällisemmin. Jotta kaikki tämä onnistuu, tarvitaan esimerkiksi tätä Lappeenrannan virtaustutkimusta. Mutta nyt siirrytään virtauksista polttamiseen ja mennään polttotekniikan labraan. Yeah, let's go.
Mitä mieltä te olette näistä laseista? Pitäisikö mun rokkaa näitä ensi kesän? So what are you doing here? Well, we are treating biowaste from the pulp and paper industry. We put it in the digestate, so we are treating it biochemical and thermochemical conversion technologies here for value-added products or biofuels. Okay, could you show me how it works? Of course. Can I? Of course. Can I take more? Yeah. Tästä alkaa mun tutkija era. So we have their sourdough from pulp and paper mill industry, and we mix it with spent coffee grounds from the food industry. Here we break the cells of the biomass and we turn it into sugars. Like sweet? Not really. More like bioethanol. Täällä kyllä lisääntyi usko siihen, että meillä alkaa olla paljon teknologiaa maailman pelastamiseksi. Nyt mä oon tästä kaikesta niin energisoitunut, että tällä flowlla taidaan kävellä takas kotiin.